Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään olin vielä takki päällä, kävin heittää Aadan päiväkotiin. Näytän ihan räjähtäneeltä, mutta mulla on tänään ihan mahdottoman P-olo. Ja sen sijaan, että mä tekisin mun töitä, niin mä totesin, että tänään mulla on self-care päivä. Ja siis tää psyykkinen niinku semmonen väsähtäminen ei tuu vaan siitä, että tavallaan mun aivot. Niin, tää väsymys ei tuu vaan siitä, että ois ollut niinku rankat pari viikkoa. Ja tulee myös siitä, että välillä elämässä on niitä tilanteita, kun joudut miettimään taloudellisesti kaiken uudelleen. Ja se on tosi stressaavaa yrittää niinku miettiä, että se budjetti, minkä oli itselleen laittanut, niin meni päin häntiä. Ja totta kai, koska Emilia on Emilia, niin ne, jotka tietää mut ja tuntee mut, tietää myös, että silloin kun mulla on joku psyykkinen kriisi menossa, niin mä aloitan jotain mahdottoman isoja projekteja. Tällä kertaa se oli muutama puhelu vuokranantajalle ja pikkuhuoneen remppa. No mut anyways, enjoy. Tässä on kahden viikon matskut yhdistettynä. Siis mä uskoin, että tapetit olisi paljon pahemmin kiinni tässä seinässä. Mulla ei ole käytössä edes tapetin poistoainetta, pelkkää vettä. Niin nää lähtee vaan niinku tälleen kuorimalla käytännössä. Ja mä en aiemmin niin kuvannut, mutta mä oon putsannut siis tosiaan tän koko seinän ihan tähän asti. Joku pari metriä. Ei nyt ihan pari metriäkään. On joku 1,5 metriä putsattu ja vielä metrin jäljellä. Mutta tosiaan täällä on lattiassa remppasuojat, niin kuin näkyy. Muksut on käyttänyt sitä kyllä piirustuspaperia. Mä en varmaan, onko tässä kaksi tapettia päällekkäin, nimittäin tää päällimmäisen paperitapetin reunat ei kohtaa tän toisen kanssa. Tää näyttää vähän siltä, että tässä olisi ollut tavallaan niinku kaksi tapettia joskus. Ja sit siihen on vaan tapetoitu tapetin päälle. Koska tosiaan tässä kohtaa menee tän vaalean raja ja tässä menee tän tummemman raja. Niillä on noin semmoinen 1,5 sentin heitto, mikä ei kyllä yhdellä kerroksella tapettia tapahdu. Mut ennen kuin mä lähden hinkuttamaan vaatteiden vaihto. About things like I do, like how we used to fight till we cried, can't undo. Now we got it right, so come home, I miss you. Mun vinkit teille, jotka ette ole ennen maalannut. Kun maalaatte, niin puolet telasta menee märän kerroksen yli ja puolet menee tavallaan kuivalle seinälle. Sillä te saatte siistimman lopputuloksen, kun sillä vedätte niin kuin aina vaan uuteen kohtaan. Se jää tosi helposti raidalliseksi ja ruman näköiseksi. Muistakaa ennen kuin lähdette maalaamaan. Tasoittaminen, siis se on niin tärkeää. Ja se tasoite myös hiotaan ennen kuin siihen heitetään maalia päälle. Koko seinän hiominen, sen jälkeen pesee koko seinän, antaa kuivua yön yli ja sit vasta lähtee maalaamaan. Kuten huomaatte, mulla on toi toinen vielä vaiheessa, mutta mä annan tän seinän, joka kuivuu. Ja sitten alan repinaan loput tapetit pois. Mulla on nyt tässä menoa. Tunnin päästä, niin päätin sen takia heittää tähän nyt toisen kerroksen. Toinen yleinen virhe, jos olette seinän loppupäässä ja tajuutte, että tonne on jäänyt joku raita. Mulla ei ole jäänyt, mä en voi nyt näyttää, mutta jos on jäänyt, niin älkää menkö enää telalla vetämään jo vähän kuivuneen maalin päälle märällä telalla.
siitä tulee ihan selkeä raita, siitä tulee tosi ruma. Mieluummin sit, kun koko seinä on kuiva, niin vedätte vielä yhden kerroksen. Ja sit taas, koska hän on niin mahtava vlogaaja ja kaikkea muutakin, niin tää video loppuu tähän. Mä lupaan, seuraava osa on paljon parempi.